Bambi! Hengitellään! Pumppaillaan! Vaija, anna mun ajaa mökki! Lupaan, että no vettä vie! Muistan kivet ja kannot tän soratien! Mielessäni on Henri Toivonen, ralli-idoli, pienten poikien. Vaija nauroi, mutsi pakkasi eväitä. Kesä loppui ja mulle kerrottiin, ei tule enää reissuja Evitskugiin. Vanhemman eros mökki myytiin. Kävin eilen ajamas mökkitien. Muistin, että kauemmin se tutut reitit vaihtuneet pintoihin musti. Ei jokika kerro enää soda. Se kasvaa heinä. On kanumella nyt paremmin ymmärtää hänen tekojaan arvottaa. Vaija, anna mun ajaa mökkitie. Lupaan, että saunas vettä vien. Muistan kivet ja kannat tän soratien. Mielessäni oli Henri Toivonen, ralli-ikone pienten poikien. Mutsi nauroi, vaija pelkäsi katsoa. En tiedä enää mitä tässä laulaisin, mutta laulanpa jotain nyt kuitenkin. Nesikoirallekin aina me lauletaan. Ei ole enää paljon tätä jäljellä, mutta tää on paras pätkä ehkä täällä. Kauhe vauhti mulla päällä. Eikä ääni kuulu jostain tuolta, no en tiedä mitä sitä sanoa voi. Se olikin Miika Oskari. Ei sen toisinen nimi varmaan ole Oskari. Ihan sama, mutta hyvä manageri tai coachi. Se on töissä Amersportsilla. Vastaa brändeistä niinku Salomon ja Nordica. En kyllä tiedä, että onko se Nordicakaan. Alkaa vähän happi loppua, mutta vauhti on pysynyt kovana. Hoi! Täällä on jonkun pölyt edessä. Yeah. En tiedä, onko se Henri Lukinmaa hopeisella mekanuolellaan. Vai anna mun ajaa mökkitie. Lupaan, että saunaan vettä vie. Muistan kivet ja kannot tän soratien.
That was fun. Ha! Super good. Woo! That was good. In that speech, right? That was so good. And that really, your start really pumped us up. Like, fuck, that's how you should go. You're like, ah! And huge dust cloud behind you.